Ennen kuin vaihdat NOx-anturin, varmista, että vian syy on ymmärretty, jotta vika ei toistu. Sisäisen diagnostiikkatestin suorittamista suositellaan tuomaan esiin mahdolliset ongelmat, kuten viallinen hiukkassuodatin, katalysaattori, turboahdin tai AdBlue-ruiskutusjärjestelmä. Löysää varovasti pultteja, jotka kiinnittävät anturin rungon äänenvaimentimeen ja irrota pistoke sekä kaapelin kiinnikkeet. Irrota anturi ja lämpösuoja äänenvaimentimesta ja löysää ja irrota anturin pään mutteri ja vedä pää ulos paikaltaan. Muista kirjoittaa ylös U- ja Continental-viitenumerot vanhan anturin takapuolelta. Molempien pitäisi vastata DIN-sensorin teknisistä tiedoista löytyviä viitenumeroita. Pura DIN-sensor pakkauksestaan, asenna lämpösuoja takaisin ja kiinnitä se äänenvaimentimeen. Älä kiristä pultteja liian tiukalle. Aseta uusi anturin pää varovasti paikoilleen ja kiristä mutteri määritettyyn momenttiin momenttiavaimella. Kiinnitä kaapelin kiinnikkeet ja pistoket takaisin, käännä sitten virtaavain päälle ja katso, ettei OB-vikoja ilmaannu, käynnistä kuorma-auto ja anna sen käydä tyhjäkäynnillä muutaman minuutin ajan varmistaaksesi, että OB-vikoja ei tule näkyviin käytön aikana.